Hei kaikki! Mä kerron tänään muutamalla sanalla suomalaisesta autististen ihmisten yhdistyksestä suomen kielellä. Haluan painottaa tällä, että eri kieliä puhuvat autistiset ihmiset, joista monet ei ehkä koskaan opi sujuvaa englantia tai muuta laajalti puhuttua kieltä, on yhtä tärkeitä ja heidän pitäisi olla yhtä tärkeitä globaaleissa keskusteluissa kuin näiden muiden kielten puhujat. Mä haluan hetkeksi tasata pelikenttää ihan vaan kokeeksi, laittaen englannin osaajat lukemaan tekstityksiä kaikkien muiden rinnalla. Mä haluaisin hiukan kyseenalaistaa sitä, onko tällä hetkellä olemassa todellista maailmanlaajuista autismiyhteisöä, koska eri maiden järjestöt ja aktivistiryhmät ja verkostot tietää toisistaan liian vähän. Autismin historiaa tunnutaan kirjoittavan usein ikään kuin vain englanninkieliseen maailmaan päätyvät ajatukset ja vain siellä suosituksi tulevat ajatukset olisi merkittäviä. Kun esimerkiksi meillä Suomessa käy vierailijoita muualta, he saattaa usein olettaa, että meillä ollaan juuri aloittelemassa toimintaa. He saattaa ehdottaa, että me voitaisiin hyötyä siitä, jos tuotaisiin mukaan kokeneempia toimijoita muualta ja hankittaisiin ideoita englanninkielisistä yhteisöistä. Meillä on kuitenkin ollut autismikirjon toimintaa ja tapahtumia vuodesta 1998 lähtien. Meillä oli laaja ja aktiivinen suomenkielinen nettiyhteisö jo 90-luvun lopun ja 2000-luvun ihan alkuvuosien taitteissa. Meidän kansallinen yhdistys, jossa autistiset ihmiset on enemmistönä, joka on myös EUCAPin jäsen, perustettiin vuonna 2005. Se on tuonut meille vuosien varrella vierailevia puhujia Ruotsista, Virosta, Tsekistä, Alankomaista, Maltalta ja Iso-Britanniasta. Meille on tuttua, että todellinen kansainvälinen yhteistyö vaatii melko paljon työpanosta. Meille on myös tuttua, että jostain muualta tuotu ajatus tai toimintatapa ei välttämättä herätä täällä mitään kiinnostusta, tai sitä saatetaan kokeilla ja todeta, että tämä ei toimi meillä. Mietin välillä, miksi tilanne näyttää olevan sellainen, että meillä on autistisia ihmisiä, joiden ajatukset on ihan yhtä hyviä kuin muuallakin, mutta he eivät jotenkin koe, että voisivat lähteä levittämään niitä globaalisti merkittävinä. He ei ikään kuin automaattisesti ryhdy puhumaan koko maailmalle, kun englanninkielisissä ympäristöissä tehdään juuri niin, heitellen joskus melko kevyesti oletuksia, että maailmanlaajuinen autismiyhteisö ajattelee niin tai näin. Ja sitten mietin, miten moneen muuhun pieneen kielialueeseen tämä saattaa päteä. ASY, eli Suomen autismikirjon yhdistys, on tässä maassa yksi pieni osa laajaa ja monenkirjavaa autismikenttää. Sen lisäksi on olemassa erilaisia nettifoorumeissa, joissa on suuria määriä ihmisiä keskustelemassa, ja meillä on autistisia ihmisiä toimimassa perinteisissä alueellisissa autismiyhdistyksissä, joissa vanhemmat on enemmistönä. ASY on perustettu edistämään autismikirjon ihmisten yhdenvertaisuutta ja hyvinvointia. Sen tavoitteet on määritelty hyvin laajasti. Se ei ole koskaan vaatinut jäseniltään sitoutumista mihinkään tietyn terminologian käyttöön tai minkään tietyn ajatuksen tai käsitteen kannattamiseen. Näiltä osin se ei ole ikään kuin kampanjoiva toimintaryhmä. Monet yhdistyksen jäsenet sanoo olevansa asseja tai autismikirjolla, jotkut sanoo olevansa autistisia tai autisteja. Tästä ei yleensä herää sen enempää keskustelua, eikä näillä yleensä pyritä viestimään mitään tiettyä ideologiaa tai asennetta. Tällä yhdistyksellä on 2 painopistealuetta, vertaistoiminta ja vaikuttaminen. Vertaistoimintaan meillä kuuluu ryhmiä, retkiä ja tapahtumia. Meille on tärkeää kokoontua kahville ja kävellä luonnossa ja grillata ja pitää saunailtoja. Meille on tärkeää nostaa yleisön eteen monenlaisia tämän yhteisön jäseniä esittämään tietoa, mielipiteitä, taidetta ja viihdettä.
Vaikuttajana tämä yhdistys ottaa kantaa lainsäädäntöön ja erilaisiin käytäntöihin ja tekee yhteistyötä esimerkiksi tutkijoiden kanssa sekä julkaisee kantauttavia artikkeleita sivustossa. Yhdistyksen edustajia on verkostoissa ja työryhmissä, uusimpana esimerkiksi eduskunnan NEPSY-verkostossa, jossa pyrittiin edistämään ajatusta neurokirjostrategiasta uuden hallituksen hallitusohjelmaan. Tämä on aloite, jonka me pelätään viivästyvän tai että se hylätään kokonaan. Yhdistys on vaikuttanut juuri julkaistuihin autismin käypähoitosuosituksiin. Näitä ei Suomessa aikaisemmin ollut olemassa. Tässä saatiin joitakin ajatuksia ajettua läpi, mutta ei kaikkia, mitä olisi ollut tarpeen, joten vaikuttaminen tällä saralla jatkuu. Joihinkin keskusteluihin meitä ei edes otettu mukaan, muun muassa siihen, kun päätettiin, miten käyttäytymistieteellisten menetelmien käyttöä suositeltiin näissä suosituksissa. Siellä sanottiin, että sovellettuun käyttäytymisanalyysiin ja käyttäytymisperustaisiin kuntoutusmalleihin on kohdistunut kritiikkiä ja liittynyt väärinymmärrystä. Ja sen jälkeen suositeltiin niiden käyttöä. Tällä on annettu ymmärtää, että kaikki kritiikki johtui väärinymmärryksistä, eikä sitä tarvitse tämän enempää huomioida. Tämän nostin esiin, koska tässä suomalainen yhteisö ja sen saamiin palveluihin liittyvä keskustelu kytkeytyy maailman mittakaavassa käytäviin keskusteluihin. Meidän pienellä paikallistasolla tulee nyt ehkä tarpeelliseksi kysyä, onko kaikki koko maailman tasolla nähty kritiikki, kaikkien autististen ihmisten järjestöjen esittämä kritiikki todella tällä kuitattavissa? Vai olisiko tarpeen ryhtyä käymään keskusteluja suomalaisten autististen ihmisten ja suomalaisten terveydenhuollon ammattilaisten kesken siitä, mitä vaihtoehtoja ihmisillä pitäisi olla tarjolla ja minkälaista informaatiota heille pitäisi antaa?